Nyt ovat vuorossa nuorten ohjelmat. Aluksi seuraamme tapahtumia, jotka vievät meidät Kallion lukioon Helsinkiin, Saaristomerelle Paraisiin ja lopuksi Oulun urheilukentille. Nämä ajankohtaiset tapahtumat ovat TV1 asiaohjelmien tuotantoa. Tervepä terve taas tapahtumien pariin. Nimeni on Melina Voipio ja juttelen tässä Tiinan sijasta, joka on ulkomailla. Tuossa taustalla Bob Seger kertoo lämpimistä tunteistaan opettajaa kohtaan laulussaan School Teacher. Ensimmäisessä aiheessa me menemmekin koulumaailmaan. Sitten heitämme kesälle haikeat jäähyväiset meripartiolaisten parissa. Ja lopuksi kysymme, onko urheilun huipulle pääseminen sittenkään aivan nuoresta pitäen yksinomaan hieno asia. Syksy on siis auttamattomasti käsillä, ja sen varmin merkki on tietenkin koulujen alkaminen. Vedestetäänpäs hiukan kesäloman haalistamia muistoja. Syyskauden tärkeä tapahtuma on koulujen alkaminen, koskihan se suurta osaa Suomen nuorisosta. Me juhlistamme tätä seuraamalla pienen ryhmän kanssa tavallista koulupäivää täällä Kallion lukiossa, Helsingin sydämessä. Se on tuossa takana. Kallion lukio on siitä erikoinen koulu, että siellä voi opiskella ilmaisuaineita. Koulun 250 oppilaasta suurin osa on näitä aineita valinnut. Se, mitä nämä ilmaisuaineet ovat, se selviää hetken kuluttua. Päivä alkaa tavalliseen tapaan aamuhartaudella. Hartauteen tullaan suljetussa muodossa. Sitten alkaa uurastus. Tavanomaiset lukuaineet sijoittuvat aamupäivään, kuten esimerkiksi historia. Samoin matematiikka. Tässä opiskellaan potenssi ja neljäjuuri laskentaa. Välillä ehditään syödäkin. Käytäntö eroaa eri kouluissa. Meillä syödään luokissa, joten jonossa saa pitää kiirettä. Kielten tunnella käytetään kyllä suullista ilmaisua, mutta mitään varsinaisia ilmaisuaineita ne eivät ole. Ich bin ein Junge. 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 Musiikki sen sijaan jo suo tiettyjä vapauksia itsensä ilmaisemisessa. Liiallisesta irroittelusta seuraa kyllä kurin palautu. Kallion lukion tapaisessa erikoiskoulussa ja oppilaille myös ainevalintien takia hyppytunteja. Niiden tehokasta käyttämistä varten on meille tehty tämmöinen lehtiluokka, jossa oppilaat kilvan valmistelevat seuraavan tunnin läksyä. Ei, koulupäivä on edennyt ensimmäiseen ilmaisuaineeseen,
joka on puheilmaisu. Rentouttavan alkuverryttelyn jälkeen käydään läpi erilaisia äänenkäyttöharjoituksia. Maalari. Maalasi. Talo. Sinistä ja punaista. Ilman tulleen sanoi hän. Nyt mä lähden tästä talosta pois! Janis istui maassa torkkuen. Janis istui maassa torkkuen. Janis istui maassa torkkuen. Kirjallisen ilmaisun tunnilla kirjoitetaan ja eritellään sekä omia että muiden tekstejä. Ystäväni menivät vankilaan, laulamaan vangeille. Ainahan he ovat laulaneet vangeille. Meille. Mutta jonain päivänä, ehkä jonain päivänä tämä vankila repii. Ja ihmiset voivat astua vapauteen. Minä en ole silloin täällä, mutta ehkä minun jälkeläiseni ovat. Silloin ei lasten tarvitse kasvaa aikuisiksi, eikä heitä panna muottiin, luokitella. Liikunnallisessa ilmaisussa pyritään rytmin ja säveltäjien kouluttamiseen, improvisointitaitoon ja luovaan liikuntaan. Allegria! Teatteriopin tunneilla saamme yleiskäsityksen teatteritaiteen historiasta ja tutustumme teatterin eri muotoihin. Oppilaat käyvät usein teatterissa ja oppitunneilla keskustellaan nähdyistä esityksistä. Kieltämättä se on kyllä jotenkin sokeraa mulla ainakin siis se ruudinkärry, että tää siis mun mielestä se ehkä niin kuin saattoi olla, no jaa, kun se kirjan luettuani, niin mä huomasin, että niin kuin tietyllä tavalla se oli aivan toisenlainen, se on niin kuin toinen kuin mikä se on niin kuin tää elokuva sekä se kirja. Että niin kuin nää, jos niitä pitäisi verrata, niin mun mielestä ei voi niin kuin ajatellaan muuta kuin sitä sisältöä. Joo, mutta kyllä henkilöhahmot varsin hyvin erotti sekä elokuvassa että joo, näytelmässä. Niin, niitä korostettiin aivan samoja hahmoja rohkaisun muuta. Joo. Näyttämötyö perehdyttää oppilaat teatterin tekemisen koko kenttään. Saamme harjoitusta näyttelijän työssä, ohjaajan työssä, dramaturgiassa ja teatteritekniikan eri alueilla. Päivä on päätöksessään. Kallion lukiossa se kestääkin yleensä 8:00–5:00. Ilmaisuaineet kuitenkin keventävät päivän kulkua. Ahkera videoryhmämmekin näkyy täällä vielä puuhailevan erikoiskalustonsa parissa. No niin, purkissa on. Pistetään päälle nyt.